Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden FIFA-videon pariin. Tänään me tehdään yksi SPC, tai no, se on käytännössä valmis jo. Ja me tullaan tekemään mahdollisesti mun viimeinen FIFA 23 tiimi ikinä. Elikkä Marcos Llorenten 97 SPC on nyt done. Siinä se on 97. 97 pace, 92 shooting, 95 passing, 96 dribbling, 94 defending ja 93 physical. Yksi hulluimmista FIFA-korteista, mitä mä oon varmaan ikinä nähnyt. Siis tämähän on ihan ärski. Ihan laiton kortti siis kerrassaan, ihan siis ei mitään järkeä tällaisessa kortissa tavallaan. Sieltä se tulee, eli hieno walkoutkin saatiin siinä samalla futties, ja eipä siinä, otetaan Marcos Llorente talteen, ja sit me tehdään tiimi Llorenten ympärille, ja myös näiden muiden uusien pelaajien ympärille, mitä mä tässä lähiaikoina on saanut, ja sit pelataan sillä tiimillä yksi matsi, ja te tuutte näkemään, kun mä rakennan sitä tiimiä ihan alusta loppuun, joten siitä voi aika mielenkiintoista tulla. En oo pitkään aikaa FIFAa pelannut, elikkä en oo Division Rivalsiakaan, en edes muista koskaan olisin viimeksi pelannut, mutta se tuskin haittaa. Voi olla hyvin, hyvin erikoista tänään. Squad Selector, tehdään uusi tiimi. No niin, lisätään nyt täältä ihan heti, siis miettikää, mä en oo Soniakaan testannut. Nolla peliä pelattuna. Kyllä tästä tulee nyt aika mielenkiintoinen testivideo, ihan niinku uskaltaisin väittää. Dipeitä mä en oo kertaakaan testannut, siis täällä on nyt niin paljon. Täällä on nyt meillä niin paljon valinnanvaraa, että minkälaisia pelaajia mä oikein sinne kehiin haluan laittaa. Tästä tulee tosiaan noin futtieskortitkin, ne saa siis täyden chemistryn. Miettikää, ne saa täyden chemistryn automaattisesti, niin mikäs sen mahtavampaa on Busquetsia ja Jordi Albaa, jos vähän sen tyyppistä pelaajaa halutaan sinne heittää. En yhtään siis vielä tiedä edes, että ketä pelaajia me tullaan tänne meidän tiimiin tiputtaan. Insigne löytyy, Insigne tietysti ei mitään paljon maksakaan, joten Xavi Simonsin futtieskortti löytyy, sen mä oon juuri vastikään saanut, elikkä kyllä meille tulee nyt tiukat paikat siinä mielessä, että mä en osaa päättää, että ketä pelaajia me oikein sinne halutaan heittää. Siis tää tulee olemaan hauskaa. On loistavia shapeshifters-kortteja, on myöskin loistavia ikoneja ja mitä vielä. Siis tästähän tulee 4 futties-korttia, kaikki heistä mä haluaisin kentälle, elikkä se vähän haiskahtaa nyt 4-3-3-selta. Ihan basic 4-3-3-4, elikkä laitetaan tosta cami. Sitten jos me nyt aletaan täältä purkaan tätä meidän tehtävälistaa. Mitäs kaikkia pelipaikkoja insinillä on? LMCF, RV. Heitetään se nyt tonne. Sitten pistetään Llorente tohon. Camix totta kai. Sonilla muistaakseni toi Camin paikka oli kyllä, ja tosta saadaan heitettyä, ja kaikilla näillä tosiaan täysi chemistry. Paitsi Llorente. Llorentella ei ole. Llorente on siis tää muuttaakin vähän suunnitelmia, tai muuttaako sittenkään. Tosta me saadaan Llorentelle yksi chemistry. Jos me sinne vielä Jordi Alba heitetään, niin chemistry kehittyy 3. Alballa chemistry on tällä hetkellä 2. Elikkä missään nimessä mitenkä hirvittävä tilanne meillä tällä hetkellä ei täällä kehissä ole. Maalivahdiksi, eikö meillä oo enää... Ei kun löytyykö meiltä on meillä Ter Stegen. Mä hetken pelästyin silleen, että perhana, onks mä mennyt sen myymään jossain kohtaa. Ter Stegen saa 2 chemistryn. Me voidaan tietysti aika varmana ratkaisuna Rüdiger laittaa tänne näin. Chemistry olisi 24/33. Mutta sitten, että mitä muuta me tänne, tämähän on niinku aika laliiga painotteinen. Tietysti oikeeks laitapakiksi Gavi, se olisi semmonen. Se olisi hyvin simppeli valinta, sitä ei tarvitse sen enempää miettiä, mutta tämä ei vielä ole mikään lopullinen päätös. Sitten me voitaisiin noita toppareita ruveta etsimään, että kuka sinne oikein
kenet me sinne oikein voitais laittaa. Mä sain ton 94 Nestan vastikään paketista ja tää on kyllä varmasti aika huikee. Ei kun niin, mä oon tehnyt tämmösen kortin. Mä oon unohtanut ihan täysin. Jeremiah ST Juste, sain Juste. Hei, oisko siinä, meneekö tää näin yksinkertaisesti? Kuulostaa kyllä hölmöltä. Chemistry 30/33. Sitten tosta, pistetäänkö me nyt sitten tosta vielä ikoni, toi toty-ikoni Nesta, pistään sille tosta vaikka Shadow Chemistry Style, sitten pistään muita Chemistry Styleja Sonille, pitäisikö meidän boostata Sonin, pitäisikö meidän pistää sille Hunteria, saadaan Pacea. Pace ja Shooting sitten ihan täyteen mahtavuutensa, siinä meni kaikki Hunterit. Mä tiedän, Snipuks varmaan nyt trollais mua aika paljon tästä, että minkälaisia valintoja mä nyt näillä chemistry-styleilla teen, mutta älkää lynkatko mua kommenteissa, pyydän Deadeye. No sitä se suosittelee, niin mennään nyt sillä, eihän se aina tarkoita sitä, että se välttämättä mikään optimaali on. Meillä on vaihtoehtoja toki myös tonne Rüdigerin tontille, me voidaan heittää Peter Cech sinne. Me voidaan myöskin heittää, mitäs kaikkea muuta me sinne voitais heittää, vaikka mitä siellä meillä on. 94 Kenny Dalglishin mä sain tossa vähän aikaa sitten paketeista, joten käydäs nyt vielä kattoo nopea täältä, että mitä pelaaja mulla täällä oikein olisi. Roberto Carlosia mulla ei oo, se olisi tietysti se olisi aika cooli, mutta en mä tommoset lainakorttia rupee nyt peluttaa. Ruben Dias, se voi olla kova toppari vaihtopenkille, jos jotain loukkaantumisia tapahtuu. Annetaan pistään Chole ja Cech kans vaihtopenkille, mutta mietitään sitä, tai tehdään se kohta. Täältä löytyy no Ben Yedder, löytyy Akun ja Kavan ja Vitin ja Erik Bai ja Casemiro, ihan ok, Lewandowski, tosiaan tässä tää Dalglish. Voidaan me nyt se penkille laittaa ihan pirruuttaan, ei sitten nyt varmaan mitään haittaakaan oo, säästään tossa kaksi paikkaa Cholalle ja Cechille. Ja nyt, onks täällä nyt jotain sellaista uutta pelaajaa, mitä mä vielä haluaisin tänne, jotain bangeripelaajaa, epäilen, että täältä nyt mitään. Niin mä sain myös 92 ruunia viime pakettiin avauksessa, mutta ehkä se ei oo kuitenkaan se pelaaja, jota me sinne nyt sen enempää kaivataan. Heitetään tästä vaikka Acuña vai Vitinha. Kumpi? Heitetään Vitinha, jos me tarvitaan sinne laidalle jotain. Mä uskon, että noi keskentäpelaajat kyllä jaksaa painaa. Siellä on sen verran. Ja manageri meidän totta kai tarvii heittää sinne, vaikka chemistry nyt meillä on jo täysi. Ja rating 95. Ai että. Ja 95-osana se myöskin pysyy. Tässä on kyllä. Tässä on varmaan mun. Siis tässä on mun paras ja viimeinen FIFA-tiimi. Voi olla, että ehkä mä tuun vielä. Mä menen siis parin viikon matkalle. Mä tuun siitä videolla puhun vähän enemmän tuossa parin päivän päästä. Meen parin viikon matkalle, eli mä en tuu tekemään minkäännäköistä uutta tiimiä pariin viikkoon. Joten tällaisella tiimillä mennään nyt jonkin aikaa. Mutta se näyttää huikealta. Sieltä Insigne, Rüdiger, Xavi Simons, Depay, Son, Llorente, Jordi Alba, Sainchaste, Nesta, Gavi sekä maalissa Marc-Andre Ter Stegen. Tällä me mennään tuhoamaan kohta vastustaja ja siis todella uskon, että me tullaan se myöskin tuhoamaan. No niin, siellä on lainapelaaja ruuni kärjessä, muuta ihan kivoja Ben Nasseria, Harry Kiveliä, Gosensia, Varaneen, Musialaa, Martialia, Sterlingia, Eder Militao, sitten Ederson maalista, niin kuin näette vähän on ruosteessa, nimimuisti ja kaikki muukin, no siis FIFAa pitkään aikaan pelannut ja tosiaan Pleikka nelosella tänään vielä peleillä johtuen siitä, että Pleikka vitonen on tosiaan Turussa, enkä jaksa sitä sieltä rupee raahailemaan. Rüdiger on vähän semmonen, se ei oo semmonen kauheen jalat ei ehkä sillä tavalla millään parhaimmalla mahdollisella tavalla jousta, joten sillä on ihan turha lähteä tuolta yrittää liian komeita kikkoja. Runi pääsee sieltä, on päästä aika hyvinkin, nyt tosta tonne sitten Son, ensitatsit, Rüdiger menis
onko paitsio? On totta kai. Kyllä mä sen tavallaan näin koko ajan, että paitsiossa siellä se viiletti, mutta näin tällä kertaa. Tuolta Simons läpi. Tosta haltuun Simons ja se on 1-0. Loistavasti Rüdigeriltä nostettu sinne takalinjaan ja siitä Simons ei epäröi hetkeäkään. Nyt on Rooney. Yrittääkö? Oi, hyvä torjunta Ter Stegeniltä. Vähän mä ajattelin, että lähteekö Rooney sieltä chippaamaan. Annoin semmosen pienen sauman, mutta lopulta Ter Stegen hoitaa oikein mallikkaasti tämän homman niin sanotusti. Nyt Son! Son sieltä hakee Insignieä, mutta tuleeko siitä rankkari? Okei, nyt oli vähän erikoin. Chippi keskelle. Simons. Chup! Ja näin tyylikäs panenka. 19 minuutin kohdalla Xavi Simons laittaa 2-0. Ja se oli kyllä. Se oli nyt hienosti pelattu. Ei voi mitään. Nyt Rooney tulee uudestaan. Tosta hakee pientä kynää, mutta Saint Just on yksinkertaisesti liian kova toppari. 9-7 Rooneylle. Ja sieltä tulee luovutus. Eli nyt kun oli näin lyhyt peli, niin mennään tokaan matsiin. No niin, toisen vastaajan tiimi nähdään tässä siellä. Kreifiä, Messiä, Viniä, Gianprottaa, Cholaa, Dipeitä, Carvajal, Koundé, Kimpembe. Onko toi sitten Cap de Villa ja maalissa sama maalivahti kuin meillä, eli Marc-André ter Stegenin Team of the Season lappu. Eikä siinä ihan hyvältä tiimiltä näytti, mutta kyllä mä sanoin, että meillä ehkä piiru. No joo, siinä oli toki 98 Messi ja 95 Viniä. Ne on kyllä aika arvokkaita pelaajia. Ja myös toi 96 Jules Koundé. Se kyllä meille ehdottomasti kelpaisi, mutta ei muuta kuin tästä eteenpäin vastustaja voisi painaa X, niin päästäisi pelaamaankin. Eka peli, se sujuu todella hyvin. Simonsin kahdella maalilla tuli luovutus. Ja nyt samanlaista haetaan tästäkin matsista. No niin, Son! Son varastaa pallon. Heung-min Son! Huono veto. Huono veto. No niin, Son uudestaan läpi. Nyt. Eihän tästä tule mitään tästä viimeistelystä. Rüdiger! Ei ollut huono veto. Nyt. Ai. Mä sanoin, että maali roikkuu ilmassa, mutta en missään nimessä tarkoittanut, että vastustaja Messi pääsi sieltä sitten iskemään. Se on 1-0 vastustajalle, eikä siinä ihan hyvää peliä vastustaja on pelannut, mutta kyllä mä sanoin, että ne paremmat paikat silti meillä on ollut tässä matsissa. Ja ehdottomasti vähintään yhden maali oltaisiin kyllä niistä meidän omista läpiajoista ansaittu saada. Nesta, vanha kunnon konkari, voittaa kyllä tällaiset pallot aika leikillä. Ja nyt Jorente, mitä pistää itselleen siihen syöttöön? Ei siinä. Insigne, mitä keksitään? Insigne. No kulma saadaan, ei mikään paras mahdollinen lopputulos tuosta tilanteesta. Insigne, pistä Simons, on lahjakas kaveri, tohon, ei oo ketään siellä ohjaamassa palloa byyriin muuta kuin vastustajan pelaaja. Hei, mitäs täällä nyt tapahtuu? 2-0 jo vastustajalle, ei todellakaan mennyt hyvin. Johan Cruyff pääsee sieltä iskemään ja me ollaan tällä hetkellä kanveesissa, vaikkakin niitä paikkoja meillä on ollut enemmän kuin tarpeeksi pistää toi 2 maalia, mutta ei olla niistä onnistuttu. Rüdiger meinaa siitä päästä. No niin, ollaan vastustajalla enemmän vetoja, joten siinä mielessä ehkä ansaitsee kuitenkin sen johtoaseman, mutta nyt Rüdiger, se nyt ihan aikana pois. Peter Cech siihen tilalle, sitten Ruben Dias tulee Nestan tilalle. Tällaiset vaihdot, ei ainakaan nyt vielä enempää vaihtoja. Toivotaan, että Cech pystyy olemaan jotenkin paljon aktiivisempi kärkipelaaja tuolla kuin Rüdiger. Toisen puolen alkuun. Onko se Peter Cech? Tosta! Ei. Tosta, jos ei nyt. Mä ajattelin, että jos ei me nyt saada maalia. Insigne kaventaa. Mä laitoin itse asiassa äsken attackingin päälle. En tiedä sitten, millaista vaikutusta sillä tulee tähän tiimiin olemaan. Se nähdään sitten. Itse asiassa pistän takaisin palanset, koska nyt Cech näytti liitelevän jossain laidalla. Ja sellaista ratkaisua mä en halua. Voi nyt perhana. Ruben Dias mokaa tilanteen pahasti. Ja 3-1. Se meni siinä se. 3-1, Cruyff pistää. No en vielä ole mahdotonta tietenkään. Jos tästä tehdään. Ei. Simonsin voimat ei yksinkertaisesti riitä.
hakee hyvää tonttia, näiltä tonteilta ei kuitenkaan vedetä, mutta syötetään siihen Insignielle päivän toinen maali. Hyvin samankaltaisia on mun maalit tänään ollut, ja nytkö se tapahtuu, että vastustaja lähtee vähän aikaa pelaileen, eikä siinä. Kannattaakin pelata, nimittäin täällä voi vielä myrskyvaroitus olla. Pistäänpä Ultra Attacking tosta päälle, ei tarvii tällaista pelleilyä ruveta katsomaan. Toi on niinku, en tiedä mitään niinku rauhkamaisempaa kuin tää. Peliä pelattu 79 minsaa. Kuka rupee pelaan silloin aikaa? Mä en niinku tiedä. Ja sitten haiskahti paitsiolta. Ei ollut. Okei. Tää peli on päätetty. Tän pelin lopputulos päätettiin aikoja sitten ennen kuin se alkoi. Siltä tää nyt tuntuu. Nyt turha tässä on lässyttää. Vastustajahan tekee vaan enemmän maaleja. Ja ansaitsee voittonsa. Ei siinä, se on parempi pelaaja. Mutta olen mielipiteeni sanonut. Tohon povataan hienosti paikkaa ja rankkari sieltä lopulta tulee. Ois ollut kyllä kivempi tehdä suoraan tosta. Ja pistetäänkö päivän toinen panenka Simonsilla sisään? Tjup! No se ei ollut enää mikään panenkkamainen veto, mutta Simons kaventaa 5-3. Pelissä ei käytännössä mitään pelattavaa enää ole. Aikaa on nimittäin niin vähän, mutta Che siellä kuitenkin menee tosta. Che yrittää nostaa, mutta se epäonnistuu ja siihen päättyy peli. Oikein paljon kiitoksia kaikille, jotka jaksoivat tämän videon katsoa. Tämä oli todennäköisesti mun, tai mahdollisesti mun viimeinen FIFA 23 tiimi ja paras sellainen ehdottomasti. Joten heittäkääpä tykkäystä tulemaan, muistakaa tilata kanava. Me nähdään, en tiedä koska, mutta nyt se on mun puolesta. Moi!